Bö. Tällä viikolla ajellaankin tällaisella kiihkeällä kiinalaisella sähköautolla, nimittäin MG4 X-Powerilla. Ja tässä kyllä saa niinku teho versus hinta on aika hyvin kohdalla ja voisi sanoa, että tämä on tällä hetkellä markkinoiden halvin alle 4 sekunnin sähköauto. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Mutta perinteiseen tapaan aloitetaan ensin ulkokuoresta ja sehän tässä nyt on aika samannäköinen kuin tuossa vakiomallin takavetomallissakin. Eli ei kovin paljon ole tuossa ulkokuoressa mitään suuria muutoksia. Ehkä niin kuin suurin ja silmiinpistävin ero on tietysti nuo vanteet ja vähän isommat, ne on 18-tuumaiset vanteet ja sitten niiden takaa pilkistelevät isommat jarrut. No, palataan niihin sitten kohta vielä tarkemmin, mutta sitten yksi juttu kans, mikä on vähän eroa, niin noi mustat muovit, joita tuolla helmassa on, niin ne on sitten tuollaiset kiiltävät. Tuossa perusmallissa ne on sitten mattamustat, että sellaisia pieniä juttuja. Tässä on autossa on nyt vielä tällainen erikoismatta vihreä väri, jota ei saa sitten muihin MG4-malleihin kuin tähän X-Poweriin. Mutta kyllähän tää vaikea tietysti ohittaa tätä mahtavaa tehoa, mutta yritetään nyt kuitenkin. Niin ulkonäössä on kyllä aika paljon tällaista hyvin aasialaista ja jopa Toyota-maista piirteitä. Tuo takaspoileri tuolla takaikkunalla ja sitten myöskin se semmonen, voisiko sitä nyt spoileriksi sanoa, mutta ne takavalot on semmosena pyrstönä siinä muotoiltu, niin siinä on tietysti vähän viittauksia myös Toyota-malleihin, ainakin mun silmään. Mun mielestä keulan ilme on edelleen hyvin nuorekas, että ei tässä ole sellaista konservatiivisuutta, vaan sellaista vähän kokeiluhalua ja mun mielestä sellainen piirtsakan näköinen auto. Myöskään onneksi tässä ei ole mitään kromijuttuja survottu, vaan tämä näyttää sikälikin niinku ihan mukavalta, että tässä on vähän tällaista nuorekkaampaa lähestymistä tähän ulkonäköpuoleen. Ei väliä turvaa, ei tukeutunutta. Tämähän on hyvin pitkälle samanlainen täältä sisältä kuin se vakiomallikin. Ainut ero taitaa nyt olla sitten nämä penkissä ja ovissa on alcantaraa ja penkit on kyllä muuten ilmeisesti aika samanlaiset ja se on ehkä nyt tähän auton luonteeseen nähden mun mielestä yksi näitä suuria heikkouksia on se, että nämä penkit on aika latteat ja sitten tässä etureunassa ei ole korkeussäätöä. Penkin istuinosa on todella lyhyt, eli tää on mulle kyllä ihan tällainen niinku puiston penkki. Ja mä en saa tässä niinku hyvää istuinasentoa kyllä mitenkään. Mä haluaisin vähän nostaa tätä etureunaa ylemmäs, mutta sitä ei ole mahdollista tehdä. Ja sivuttaistuki on myöskin aika heikko sekä istuin että selkänojassa. Et sikäli aika onnettomat nämä penkit tällaiseen performance hot hatsiin, niin niihin olisi kyllä saanut vähän panostaa lisää. Mutta tilaa täällä on hyvin sekä etu- että takapenkillä, eli tuolla takapenkilläkin melkein mahdu jopa tuohon itseni taakse istumaan. Eli jos nyt vertaisi vaikka siihen Volvo EX30, joka on aika lailla sellainen, voisi sanoa, hyvin samanhenkinen ja saman kokoinen ja melkein saman hintainenkin ja saman tehoinen auto, niin se on ehkä sellainen lähinnä oleva vertailukohta tälle autolle. Niin tässä on kyllä mun mielestä sisätilat selvästi paremmat ja kyllä tuossa myöskin tuonne takakonttiin on saatu ihan sopivasti tilaa, ei mitenkään kovin mahtavat, mutta jonkun verran kuitenkin sinne hyvin mahtuu sitä tavaraa, että litroja on sillä riittävästi. Ei nyt ihan vaunuja varmaan sinne saa mahtumaan, mutta tällaiseen 1-2 hengen perheajoon, niin tähän sopisi oikein hyvin. Ja penkit kaatuu tietysti, sitten saadaan lisää tavaratilaa takapenkille. No sitten varmasti se suurin juttu tässä autossa on tietysti tämä valtava teho ja neliveto. Neliveto on vähän nyt suhteellinen käsite. Ensinnäkin niin edessä ja takana on nyt siis sähkömoottorit. Takana taisi olla 160 kilowattia, edessä 140 kilowattia. Mutta siinä on yksi sellainen pieni mutta, nimittäin tämä on neliveto vain eteenpäin ajettaessa. Eli nyt kun mä täällä mökillä on tuohon liukkaaseen mökkipihaan joutunut tässä talvikelissä ajamaan ja siinä joutuu vähän vekslailemaan, niin
tämä ei peruuttaessa ole kuin takavetonen, eli tuossa etumoottorissa on sellainen vapaa kytkin, eli se antaa tehoa vaan sitten yhteen suuntaan. Ja silloin on ilmeisesti haettu tätä tehosäästöjä tai kulutussäästöjä normaalia ajossa, eli silloin sitä saadaan kytkettyä vähän niin kuin pois päältä se moottori edessä ja käytetään vaan takamoottoria ja sitten kulutus saadaan kohtuullisemmaksi. Mutta kyllä se nyt vähän on tietysti ikävää, kun joka paikassa joutuu miettimään tällaiselle talvikelille, että pitää sitten ajaa niin, että se vaikein ylämäki on sitten eteenpäin ajettaessa, että jos ajaa johonkin monttuun keula edellä, niin voi olla, että sieltä täytyy sitten hakea hinausautolla pois, että ei ole kuin se takaveto sitten peruuttaessa. Ja ihan tässä, jos tässä on siis monta ajomoodia tietysti niin kuin yleensä sähköautoissa on, niin jos tuolla normaalia ajomoodilla ajaa, otetaan se nyt päälle, ja sitten painaa kaasua vähän enemmän, niin se on ensin takavetoinen ja sitten siinä on ihan selvä sellainen potku, sen huomaa, kun se etumoottori tulee mukaan ja alkaa sitten vähän kivet ropista myös tuolla keulan suunnalla. Eli siinä se etumoottori tulee mukaan sitten vähän pienellä viiveellä. Mutta sitten kun vaihtaa portaasen niin silloin etumoottori on kyllä ihan koko ajan mukana ja silloin teho on välittömästi käytettävissä. Ja sitähän on riittävästi. Sitä on 429 hevosvoimaa ja olikohan nyt jotain 600 newtonmetriä. Se on kyllä tällaiseen autoon niin kuin aika kiva määrä, voisi sanoa, että ei kyllä ihan heti lopu kesken, että kyllä sitä löytyy kaikissa tilanteissa aika hyvin. Nyt valitettavasti me ei päästy tuonne Voikosken testiradalle, koska siellä oli nyt sen verran lunta eikä sitä nyt enää tälleen keväällä aurata, niin nyt me ei päästy sitä kiihdytystestiä tekemään, mutta katsotaan, jos tässä kesän aikana sitten saataisiin tehtyä vähän joku isompikin kiihdytystesti useammalle autolle, niin koitetaan sitten saada tällainen X-poverikin sinne mukaan. Eli kiihtyvyysarvo tälle taisi olla 3,7 sekuntia, eli sehän on todella hyvää luokkaa, että 44 000 eurolla niin ei saa kyllä yhtä kiihkeitä sähköautoa, eikä varmaan mitään muutakaan autoa tähän rahaa, että tämä on kyllä aika miten sanois, hinta-tehosuhde ja suorituskyky on kyllä aika kohdallaan tässä autossa. Mutta nyt sitten tietysti se tehohan ei ole kaikkea tietenkään ajettavuudessa ja siihen vaikuttaa moni muukin asia. Ja nyt sitten tämä alusta on nyt tuohon vakiomalliin verrattuna, niin tässä on erilaiset iskarit ja jouset. Kaikki on vähän jäykempää ja tiukemmat vakaajat edessä ja takana. Ja silti tämä ei kyllä tunnu mitenkään kovin kovalle tämä alusta. Eli nyt jäin miettimään, että kuinka pehmeä se olikaan se perusmallin alusta, koska tämäkin tuntuu todella miellyttävän mukavalle. Ja myöskin sitten kun tuossa isommalla tiellä on ajanut tuollaisia, täällä on nyt aika paljon tällaisia sopivia routaheittoja, niin kyllä tämä ihan niin kuin hyvin ottaa ne vastaan ne isommatkin heitot, mutta ei tästä nyt mun mielestä mitenkään sporttiseksi voi luonnehtia tätä alustaa vieläkään, että ehkä olisi voinut olla jopa vähän tiukempikin ajotuntuma. No ohjaus on ehkä, miten sanoisi, ehkä vähän semmoinen kaukainen tai utuinen, että ei tässä nyt sellaista kovin suoraa vastetta tai tunnetta ole tuosta tien pinnasta. Ei tässä nyt varsinaisesti myöskään mitään vikaa ole, mutta ehkä vähän semmoinen etäinen se ajotuntuma. Ja sitten tämä perä lähtee aika helposti kyllä. Varsinkin moottorijarrutuksissa. Mulla ei ole nyt yhden polkimen ajo päällä, mutta silti tää tuntuu, että tää perä on vähän niin kuin sellainen kevytperäinen, voisi sanoa. Mutta sitä ei ole yliohjautuva silloin, kun annetaan tehoa. Se tässä on mun mielestä just se huono puoli, että tästä ei niin kuin oikein ota selvää, että yliohjaako tää vai aliohjaako tää vai mitä se tekee. Se vähän vaihtelee, että tää ei ole semmoinen johdonmukainen ajettava, että tämä toimisi suunnilleen samalla lailla aina. Sitten ehkä tässä on tällainen aktiivinen tasauspyörästön lukko, eli niin sanottu köyhän miehen tasauspyörästön lukko, eli jarrutetaan sitä pyörää, joka sutii enemmän. No siinähän sitten tietysti hukkuu tehoa, mitä nyt on ihan riittävästi, vaikka vähän hukattavaksikin, mutta kuitenkin niin se, en tiedä onko reagointinopeudessa sitten eroa, mutta verrattuna nyt ihan aktiivisen tasauspyörästön lukkoon, jota vaikka sähköllä voitaisiin ohjata, niin siinähän sitten voima ohjataan vaan sille pyörälle, jossa on pitoa.
Niin siinä kyllä varmasti olisi vielä vähän parannettavaa, että saataisiin enemmän sitä tehoa tiehen, eikä sitä hukattaisi sitten jarrujen lämmittämiseen. No sitten päästäänkin näihin jarruihin, jotka on nyt siis hyvin näyttävä osa tämän auton ulkonäköä, eli sieltä vanteiden puolien välistähän pilkistelee tuollaiset keltaiset jarrusatulat. No, niin sanotut jarrusatulat. Kun niitä vähän tarkemmin kattelee, niin se keltainen osahan ei ole jarrusatulaa, vaan se on sellainen suojapelti siinä jarrusatulan päällä. Eli nyt oli vähän kyllä kiinalainen juttu mun mielestä. Tällainen Teslaakin saa sellaisia aftermarket, miksikä niin nyt sanotaan, jarrusatulan suojia, joilla sitten saadaan näyttämään ne vähän isommilta ne jarrusatulat. Siis tässä on kyllä ihan beefit jarrut ja jarruteho on ihan hyvin. Ja varsinkin silloin kun nämä on kuivat nuo jarrut, niin se on vähän jopa liiankin herkkä toi jarrupolkimen tuntuma, koska siinä ei ole sellaista ehkä tuntoa siinä, että se pistää heti aika reippaasti sitä jarrua, mikä saattaa niin kuin tietysti tuntua aluksi hyvälle, että tässä onkin tehokkaat jarrut, mutta siinä ei ole sellaista tuntumaa, että kaikissa tilanteissa ei vedetä sitä lukkojarrutusta, vaan pitäisi saada vähän sellainen niin kuin tuntea, että koska ne pyörät alkaa olla siellä. No tässä on tietysti lukkiutumattomat jarrut, että sikäli ei tarvitse miettiä sitä, mutta mun mielestä se jarrujen tuntuma ei ole nyt kovin hyvä, että ne on vähän liian herkät nämä jarrut. Mutta sitten taas kun nämä ajoin tuossa sateisella kelillä, niin sitten taas ne tuntuu, että mihin ne jarrut nyt hävisi, kun ei tunnu, piti painaa taas sitten vähän reippaammin sitä jarrua. Et niin kun vaikuttaa, että jarrupalojen kitka sitten muuttuu aika paljon sen kelin mukaan, eli jos ne on kosteet, niin levy on kosteen, niin sitten taas se kitka on niissä aika huono ja sitten taas se tuntuma on erilainen. Eli vähän semmoinen ailahteleva se jarrupolkimen tuntuma ja siitä en ihan kauheasti tykkää. Eli ei nyt kuin normaalia, jos tässä ei nyt varmasti ole mitään ongelmaa, mutta nyt kun kyseessä on tällainen hot hatchi ja tehoa on reippaasti, niin nyt sitten pitää vähän kriittisemmin tietysti tarkastella nyt jarrupuoltakin. Mutta niin, vielä niihin jarrusatulan peltisuojiin, niin tavallaan se on niin ihan fiksu systeemi laittaa sellaiset peltisuojat, koska jarrusatuloiden maalaaminenhan on vähän semmoinen hankala juttu. Ne pitäisi olla sitten sellaista kuuman kestävää maalia ja muutenkin se voi olla vähän haastavaa se maalin pysyminen niissä. Niin tuollaisilla suojilla sitten saadaan se maalipinta varmasti pysyy hyvännäköisenä pitkän aikaa. Mutta sitten taas sen jarrujen toiminnan kannalta, niin onko tuollaiset suojapellit nyt kovin hyvät, koska nehän sitten taas vähän estää sitä lämmön siirtymistä siitä jarrusatulasta ympäröivää ilmaa, eli ne jarrut ei jäähdy ihan yhtä tehokkaasti tai jarrusatulat ei jäähdy. Ja se voi sitten taas, jos olisi nyt jotain rata-ajoa tai muuten pidempään dynaamisempaa ajoa, niin sitten taas jarrut saattaisi ylikuumentua helpommin. Mutta varmasti niitä on testattu, että ei niistä varmaan suurta haittaa ole varsinkaan tällaisessa normaali-ajossa, jossa nyt ehkä jokunen kiihdytys tehdään joskus liikennevaloista toiseen, niin ei varmaan siinä kohti ole mitään ongelmaa, mutta sitten jos olisi oikeasti ajettaisiin pidempään ja dynaamisemmin, niin sitten voisi tulla ongelmia. Mutta tosiaan tämä ajettavuudessa, niin no edelleen sanon sen, että se BMW i5 on pilannut mun kaiken autoilufiiliksen, koska se toimii kuin ajatus siinä. Se oli sen verran yliohjautuva joka tilanteessa, että se oli niin kuin nautintoaja, mutta tämä kyllä puskee aluksi, kun vähän reippaammin painaa kaasua ja sitten taas jossain kohti se saattaakin lähteä yliohjautumaan. Se on aika semmoinen arvaamaton ja ailahteleva tämä ajettavuus nyt tällaisen liukkaalla kelillä ja nyt tietysti mitään rataa jo asfaltilla niin päästä tällä tekemään, mutta tehoa on, suorituskykyä on ja alusta on siis nyt niin kuin jousituksen kannalta aika hyvä kompromissi tällaiseen arkikäyttöön mun mielestä. Vain Olkiluodon iso käsi antaa vauhtia. Joo, sitten sähköauto-ominaisuuksista, niin tässä on 64 kilowattitunnin akku ja tässä on maksimi pikalatausteko 140 kilowattia ja käyräkin on suhteellisen laakea, eli sikäli niin kuin ihan kohtalainen ei nyt voi sanoa matkantekoautoksi tätä ehkä muuten kuin pienen akun ja ehkä vähän suuren kulutuksenkin takia, mutta
Eikä tämä nyt ole varmasti muutenkaan ihan siihen optimoitu, mutta sitten muita ominaisuuksia. Täältä löytyy kaistavahdit ja aktiivinen kaistallapitoavustin, jotka oli silloin siinä ensimmäisessä koeajossa, mitä sillä takavetosella tein, niin nehän oli suorastaan hengenvaaralliset ja ne on kyllä parantunut, mutta kyllä vieläkin on vähän sellaisia yllättäviä liikkeitä. Tapahtuu varsinkin, kun tullaan johonkin moottoritien liittymään. Et kaistaviivat nyt on tälleen talven jälkeen vähän hävinnyt, niin siinä on sellaista empimistä, että mihin nyt mentäisiin. Ja muutenkin niin en kyllä ihan hirveästi uskalla käsiä irrottaa silloin, kun se kaistallapitoavustin on päällä ja autopilotti. Että kyllä tämä vaatii enemmän tarkkaavaisuutta kuin monen muun merkin ajoavustimet. No nyt sitten tästä löytyy myös yhden polkimen ajo. Valitettavasti se pitää joka ajokerralla sitten vaan aktivoida. Mutta tämä sama yhden polkimen ajo löytyy myös sitten ilmeisesti kaikista muistakin MG4-malleista, jotka on nyt 24 vuosimallia tai uudempia. Eli se on hyvä asia, että se on tullut tänne. Ilmalämpöpumppu löytyy, mutta nyt mä oon ajanut tällä 706 kilometriä ja kulutus on ollut 26,2 kilowattituntia sataselle, mikä nyt on ehkä vähän sellainen niin kuin yläkanttiin, mutta nyt on ollut kyllä toisaalta myös todella huonot kelit. Että tässä on ollut lumipyryä ja vähän muutenkin pöppöröistä keliä, että ehkä toi kulutuslukema on hetkittäin ollut jossain tuo 22 luokkaa. Kun mä hain tämän auton, niin siinä oli edellinen ajaja oli siinä, hänen pidemmän ajan keskiarvo oli ollut 22 kilowattituntia, eli se on niin kuin varmaan ihan sellaisen normaalitasolla ja kyllä tämä kuitenkin tämä neliveto vähän enemmän sitten kuluttaa. Vähän vajaa 300 kilometriä normaalioloissa tälleen talvella nätillä ajamisella pääsee. Ja sitten taas pikalatausta saa sen 140 kilowattia. Eli kyllä se niin kuin ihan sellaista suht normaalia pari tuntia ja ajoa ja sitten taas puoli tuntia latausta, niin sellaisella pystyy kyllä matkaa tekemään. No infotainmentista, niin täällä on edelleen vielä tällaisia käännöskukkasia, joita ei ole nyt saatu korjattua. Nämä oli jo silloin viimeksi, oli just tullut suomenkielinen valikkorakenne tänne. Mutta tämä vaste tässä on todella huono, että välillä saa takoa tuota painiketta useamman kerran ennen kuin se sitten ottaa sen kosketuksen. Eli täältä löytyy vieläkin tämmöinen kuin sopiva valikko, joka ilmeisesti olisi niin kuin joku mukautus. Eli sieltä saa säädettyä ovien lukituksia ja säädettyä noita pikavalintakytkinten toimintoja. Valikkorakenne on mun mielestä nyt tai on siis ollutkin aika selkeä, mutta toi kosketusnäytön kosketusherkkyys on aika huono. Ei nyt ihan vielä pääse kirkkaampaan kärkeen tuolla käyttöliittymällä, mutta ei myöskään ole huonoimmasta päästä. Ja hyvähän tässä on tietysti se, että tässä ei myöskään tarvi autoa erikseen käynnistellä tai sammutella, eli riittää, että avain on taskussa ja ovetkin aukeaa tuosta avaimen kaukosäätimestä tai sitten painamalla tuossa ovessa olevaa nappulaa, oven kahvassa olevaa nappulaa, niin sitten pääsee sisälle. Että ajamisen helppous on tässä kyllä hyvällä tasolla. Et sikäli nämä kaikki sähköauton hyvät puolet on saatu nyt tähän laitettua, kun tuo yhden polkimen ajokin on tänne tullut. Ei väliä turvaa, ei tukeutunutta hiukkasuodatinta. Katsotaan tässä vielä vähän pienet näytökset, että miten tämä neliveto toimii. Siis takaperin nyt ollaan tällaisessa ihan pienessä mäessä ja painaan kaasua peruuttaen, niin takapyörä vaan siellä sutii. No sitten tässä on myös tämmönen mukava ominaisuus kuin launch control, jos mä nyt pääsen enää peruuttaa. Ei vaan yksi takapyörä sutii tällä hetkellä. Ja ihme tuollaista nypytystä sitten. Outoa. Kokeillaan nyt tätä launch controllia. Eli pitää olla luistonesto pois päältä. Sitten on sporttiasento ja painetaan jarrupohjaa ja kaasupohjaa. Ja sitten menee 66% noi tehot. Ja sitten kyllä perkaa niin sanotusti. Se on muuten vähän outo sanonta toi, että joku auto perkaa. Mä en ymmärrä, miten se perkaaminen liittyy nyt. Raapii tienpintaa tossa, että ehkä se sitten voisi suomustamiseenkin sitten verrata. Sitten se tekee väliin sen, että se luiston esto on pois päältä ja otetaan launch controlilla lähtö, niin sitten yhtäkkiä tehot häviää ja ne on hetken aikaa pois, kunnes taas
painaa sitten uudestaan kaasun pohjaa. Vähän outoa. Ei ole ihan loogista käytöstä. Kuin vaari isoa särkeä, isoa särkeä. Sähköauto perkaa, kuin vaari isoa särkeä, kuin vaari isoa särkeä, isoa särkeä. Sähköauto perkaa, kuin vaari isoa särkeä. Nyt kun katsotaan sitten tätä hintaa, joka tällä oli 44 000 noin suunnilleen, niin eihän vastaavanlaisilla ominaisuuksilla olevaa sähköautoa ole nyt saatavilla miltään muulta merkiltä. Eli tämä on niinku halvin, tehokkain sähköauto, mitä tällä hetkellä on tarjolla. Et lähinnä sitten tulee tämä Volvo EX30, joka taisi olla 47 000–48 000 euroa nelivetomallina. Siinä on aika lailla samat tehot kuin tässäkin, mutta Volvo häviää näissä sisätiloissa ja sitten taas ehkä muussa laadussa ja siinä, että neliveto toimii myös taaksepäin ajettaessa, niin siinä sitten taas voittaa. Ja tässä muuten myöskin tämä luistonesto pysyy pois päältä, kun monessa kiinalaisessa niin se hyppää pois päältä, kun ekan kerran pyörät vähän sutasee tyhjää. Ajettavuus on nyt tässä ehkä se pieni puutos, että tämä ei ole tietenkään ihan niiden parhaiten saksalaisten tasolla tässä loogisuudessaan, mutta kuivalla asfaltilla varmaan niin toi teho kuitenkin on monelle hyvinkin riittävä. Ja sitten se myös, että tämä on yllättävän hiljainen auto. Täällä ei ole niinku ylimääräisiä ääniä. Nyt mulla kolisee tässä jotain omia tavaroita tässä keskikonsolissa vähän, mutta yllättävän hiljainen. Jos nyt katsotaan, että tämä auto on vähän tiukemmalla alustalla, niin silti tämä ei tunnu mitenkään epämiellyttävältä tai kovin kilpailuhenkiseltä. Tämä on ihan normaalin auton tuntunen. Et sikäli hyvin helposti lähestyttävä ja toimii hyvänä perheautona siinä samalla, mutta tarvittaessa sitten löytyy sitä paukkua ja ohituskiihtyvyyttä. Se oli 2,8 sekuntia 80–120 se ohituskiihtyvyys ja taisin sanoa tuolla aikaisemmin väärin, se on 3,8 sekuntia tämä 0–100 kiihtyvyys. Eli taitaa olla just sen BMW i4 M50 kanssa samaa. On kyllä hinta ominaisuudet alkaa olla kyllä todella hyvin kohdalla. Että tietysti jos nyt vertaa siihen perusmalliin, tämä on sitten reilun 10 000 euroa kalliimpi, sillä saa sitten lähes täydellisen nelivedon ja tuplasti tehoa, yli tuplasti tehoa, maalatut jarrusatuloiden suojapellit, niin ei se nyt huono diili kyllä kuitenkaan ole, että varmaan nyt sitten seuraavaksi lähinnä kilpailija tulee olemaan Model 3, tämä uusi Perfi tai Ludicrous tai mikä se nyt sitten onkaan nimeltään, se uusi malli. Siinä tulee kyllä olemaan varmasti aika reippaasti paljon enemmän tehoa ja ominaisuuksia ja myös hintaa, veikkaan sinne 60 000 nurkille, niin sikäli tämä kyllä painii nyt vielä Volvon kanssa ihan omassa luokassaan. Mutta mitä mieltä sä oot nyt tästä? Onko tässä riittävästi vastinetta rahoille tai riittävästi tehoa siihen 44 000 euron hintaan nähden? Ja jos sä oot nyt tällaista hot hatchia nelivetosta etsimässä, niin kannattaa ehdottomasti käydä kokeilemassa, että miltä MG4 tuntuu. Nyt vähän meikäläisen polveen taas sattuu toi keskikonsoli uloke tossa, että ergonomia tässä ei nyt ole ihan kirkkainta kärkeä istuimen ja kuljettajan osalta, mutta aika hyvä paketti kyllä. Käyhän kommentoimassa, käy tykkäämässä videosta ja käy tilaamassa kanava, jos et ole vielä tilannut ja me palataan sitten seuraavalla videolla, jos mä en ole saanut tätä ajettua ojoa sitä ennen. Kyllähän tää kulkee kuin pieni eläin. Vastusta liikennevaloissa, kun sähköauto perkaa.